vihaiset linnut ovat nyt pesiytyneet myös Suomen linnan rannikolle. Tämä yksilö tekee juuri muuttoa. No eipä pitkään viihtynä täällä. Joensuussa odottaa avoisemmat paikat. Se saapi Joensuussa kaverin. Kohta tulee paine. Vettä alkaa pian sataa. Nyt tuli paine. Ja sinne jää Suomen linna kauastaan. Historian siipien hamina jää kauastaakseen. Me palataan tähän nykyiseen urbanisuuteen Helsinkiin. Ja siellä ryhtyy satamaan kaiken lisäksi. Mikä kesäkastelu on kyllä se sen kuiva, jos ei ennätä. Jos ei ennätä, niin se homehtuu. Niinhän tässä voi käydä. No haittaako? Sateenvarjo. No oli, minulla on koukkunen rikko minun sateenvarjo just ennen lähtöä. Juttu. No saimme sen korjattua, mutta sitten se unohtui ottaa mukaan. Eikö se olisi ollut aika eriarvoista, vai jos olisi ollut varjo alla? Kaikki olisi tunkinut siihen samaan varjon alle. Nää. Yksi kastuu, kaikki kastuu. Äkkiä Koukkunen, ne lähestyy. Mitä kuvaa? Koukkunen, takanasi on poliisiauto. Äkkiä nyt. Tohien. Tyhjennä nyt se pankkitili äkkiä. Iiro ja Eetu taisivat löytää jotain. Nyt mä oon katsottu, missä on miestä. Oi. Kappas. Nyt löytyy minun suosikki. Suosikki näyteikkunani. Pro Airsoftin kauppa on tässä. Oh yeah. Pitäisköhän käydä kuule tässä huomenna? Onkohan tää huomenna auki? Lauantaista 10:03 lauantaina. Missä on vessa? Ettekö levä vessa? Kysykkii siltä Nooralta nyt sitten. No kai se nyt tietää paremmin kuin työ ainakin. Oh yeah, kyllä sinä Debneri haluaisit olla täällä. Katso nyt näitä kaunokaisia. No niin, nyt näkyy minuakin välillä kamerassa. Minä olen koko tätä aikana tässä kameran takana. Minne sitten? Eihän tuommoinen päästä sovisoitu olemaankaan kameraa. Niin vissi. Ei meitä kameraa ei ole vielä lähdetty. Eihän se voi mennä, kun se on jo niin paskaa. Ei tu siellä puhuu taas potaskaa paskaa. Minnes me seuraavaksi matkaamme? Seuraavaksi mennään hotelliin takaisin viemään nämä pommilinnut pois. Ja ottamaan ruokalepoa. Annanka tuon taas. Vettä tulee taivaan täydeltä, emmekä löydä hotellihuonetta. Eetu yrittää siinä epätoivoisesti tutkia märkkää vettynyttä karttaa. Pommilintukin alkaa jo homehtua kohta pussinsa. Kato, Lönnrutin katu on tossa, me ollaan näin Annankassa, me ollaan päässä. Eli tää Annankatu jatketta on vielä yksi. Hyi! Tällainen on siis kostea Helsinki. Where are we? Olemmeko eksyksissä? Ja sisällä. Saatte hakata mua. Että on hyvä, jos ottaa tuulilasin puikkia, että mennään silmälaseissa. No siltähän tuo vähän näyttää. Pitäisikö meidän jatkoa matkaa? Nyt ollaan vietetty päivä Helsingissä. Mikä oli päivän tulos? Angry Birds-tuotteita tuli hommattu 90. Koukkunen! No tiivisten mehu löytyy sieltä vessasta. Mie omin tämän pullo itselle. Okay. Ota vettä ja pistä siihen tiivisten mehu. Ja Eetu jatkaa tarinointia. 90 enemmänkin tuli käytettyä näihin vihaisten lintujen tuotteisiin tässä.
Verhotkin siellä olisi ollut tietysti rullaverhot, jotka oli sopinut niihin Samariin 190 senttiä pitkiin ikkunoihin, mutta 56 €, niin en nyt kehtää verhoihin ihan semmosia pitty tuhlailemaan. No mitenpä olisitkaan kuljettanut sen täältä kotiin? No siinäpä se. Sitten olisi ollut tavan verhoja, mutta niissäkin ne hinnat oli sitä 40 luokkaa, niin aika hurjaa. Kahdesta verhosta tai yhdestä. Se on meillä just aina on semmosia helvetin pitkiä ikkunoita, että onhan minulla verhoja, ties kuinka jos tänne loppuu ikkunaan tähän asti, niin on se hieno, jos ikkuna jää pitää tämmöinen rako alle, että ei se oikein onnistu. No ollaan sitten samanlaista. Minulla on ollut 4 vuotta samat keltaiset verhot ikkunassa, ne ovat jo ryllejä. Pikkasen kulahtanneet, että aurinko nussii kirkkaasti läpi aamukuuelta jo, että kun piti se minun huoneen tulla aamuauringon puolelle, että sille se. Eero syöpi makaa rylliä. Makaa rylliä laatikko. Ja sitten olisi vielä tummaa laakri olutta. Hyi, kulautusliike. Aloitahan niitä aina silloin. Ottaa liian koville tää reissaaminen. No mitäs mie ostin? Ostin 20 tämän hienon pajan, minkä Iiro minulle suositteli ja sitten Lidlistä ostin kahdella eurolla tiivisten mehoa. Siinä on minun salto. Enpähän hirveesti tullut mitään. Mihän sä sen sinulle osti sen? Minkä? Ai niin, mutta minä pannoin rahat siihen. Onko Sampsalla mitään sanottavaa kameralla? No, se että tämä on aika pitkässä aikaa uutta. Sä et sitten Helsingissä kun on ollut monia vuosia sitten. Vähän se sitten. Nytten kun tässä vähän muuten poikien kanssa sitten täällä, niin ihan sitten tuohon semmoinen hieno pikku lisäkokemusta, mitä mahtaa sitten tuntua tämä Helsinki sitten näiden poikien kanssa. Mm-hmm. Jos on sitten mahdollisuus sitten yksinäinen, niin sitten voisi vähän se enemmän tutustua tänne kaikenlaisiin paikkoihin. Mutta nyt on pysyttävä muuten näiden kaikkien yhdessä koko veljisten kanssa. Tuli vähän myöskin vähän luettavaakin ostetuksi ja pari peliä, kuten Skyrim ja tuo Shogunin lisäosa Fall of the Samurai. Ja tuli paljon sitten nähettyä sitä Suomen linnaa. Ja Koukkunen, mitä Koukkunen edes osti? Ei mitään. Ai niin, se lepäisit koko ajan tällä sisällä, niin et ollut mukana tuossa ostosreissulla ja nyt siis sitten haluaisit nyt vasta lähteä sinne pyörimään. Ja nyt on sen verran myöhä, niin eri kaikki kaupat alkaa mennä kiinni. Että ai niin, nythän on perjantai, mie kun on nyt koko ajan elänyt lauantaissa. Ja me ollaan taas tultu, että tänään on tiistai. Mistähän se johtuu, että nyt ne vuorokaudet alkanut mennä? Osta kesäloma. Koska olen valvonut 3 yötä putkeen. Eikö se eilen ollut 4, ettei? No se eilisen menukui, mutta sitä ennen on kyllä. Niin. Tuntuu vähän aika oudolta. Oikeasti tuntuu, että me ei luulta tänään tiistai. Me on elänyt koko ajan lauantaissa. Mulla ei täällä arkipäivää ollenkaan. Ei ole kyllä viikonloppu. Minulla ei ole aika käsitystä minkäänlaista. Siellä elät koko ajan jotakin maanantaita. Ajatonta aikaa. Vähän kuten siellä Suomenlinnassa, kun eihän sielläkään ollut niinku siinä, kun tullaan sinne suoraan sisälle, niin eihän siinäkään kellossa ollut viisareita, että varmaan se on niin ajatonta se meno siellä. Että tämä yksi nimeltä mainitsematon Saris Alparikin tuli ostettua, mitä oli jokukin jo miettinyt siinä, että kun siis on leffoissa aina se, että jos on niissä jotain aikamatkustusta, kun se meininki on siis aina sitä, että se joku matkaa aina menneisyyteen korjaamaan jonkun jutun, ettei se meininki sitten tulevaisuudessa olisi niin perseellään. Mutta minkä takia sitten kaikki onkin nykymaailmassa niin perseellään, niin eikö se sitten periaatteessa tarkoita sitä, että kukaan ei ole erikseen tulevaisuudesta lähtenyt menneisyyteen korjaamaan näitä asioita?
Nyt tää on kyllä hyvä kuva tässä. Tää pommilintu. Niin pommilintu pitää ruuat lämpimänä, että... Kuvitun tänne ja tossa nää ruuat sen päältään. Niin, se on niin kuumana käypi, että... Mikä ettei. Niin peräsuoles, ihan sä tykkäät siitä säilytysmenetelmästä. Ei, se siu idea ollu. Ei niin, ei siu idea, mutta silti sä tykkäät siitä. No siis, haluutko tietää koukkuna, meillä oli Amiksen kolmosluokalla, että niin kuin millä eri seitsemällä tavalla pystyy niin kuin säilyttämään ruokia, että on suolaamalla maakellariin, siis tai niin kuin maahan. Sitten on niin kuin suolaamalla. Sitten oli kellariin. Ja sitten mitäs niitä muita olikaan vielä? Suolaus. No suolauksen me sanoin jo. Alkoholi. Alkoholilla. Ja sitten oli se... Kuivaus. Kuivaus. Ja niin jo, sitten oli se, että jotkut niinku on työntänyt niinku säkkiin ja se on niinku työnnetty eläimen peräaukko. Että se pysyy lämpimänä. Mutta siis jos se on säkissä, niin eihän se niinku mene se. Mutta miettii sitä, että jos on säkissä, niin se on ollut joku vitun kangassäkki, niin on siitä mennyt ne paskat siihen läpi siihen ruokkaan, mutta en ole silloin tajunnut sitä. No mitä aromeja tullut lisse? Siis niin kuin kuolleen elukan. No niin kuolleen tietysti, no tietysti. No elävä eluka, sä paskoo se ulos. Kun tuli vaan mieleen, niin mut se saattaisi olla puhas, kun... No siis, en ole varma, onko se totta, mutta eikö se ollut sitä joku urbaani myytti, että kun siis tota... ihminen tai myös elukka tässä tapauksessa kuolee, niin se siinä samalla myös paskoo suunnilleen sen koko lastin. No niin, kun ei ole enää mitään lihaksia pidättelemässä, niin kaikkihan tullaan ulos. Vaikka eikö niitä lihaksia oikeastaan tarvita siihen ulostamiseen enemmän kuin pidättelyyn, tämä on ainakin minun käsitys. Saatan olla toki väärässäkin. No ainakin se oli silleen, että jos on ruumiita ja sitä jos painaa maasta, niin kusta saattaa tulla aika mukavasti. Jaa. En päädyttiin tähän keskustelun aiheeseen. Ruuasta ruvettiin puhumaan tai tästä siis oikeastaan. Meidän se aloit. Perin jostain aikamatkuksusta ja nyt se on mennyt. Perseessä. Niin. Sinnehän ne kaikki jutut päätty. Apua, siitä puhemmista puute. Kaikki keskusteluaiheet päättyvät aina perseeseen, kuten tieturoomaan.